yksinkertaisesti sanottuna. Daimei. Mä oon vokalisti Tuomasu. Mä oon kitaristi Riot Color. Tää on niin, hirveen vaikea kysymys. No nyt se on ehkä helpompi mun mielestä. Meidän uudempi tuotanto on aika selkeästi niinku raskaita kitaroita melodisilla hittikertsellä niin sanotaan. Tai me pyritään aina siihen, että meidän kertsit olisi semmoset mielestä vähän. Ihan sama vaikka olisi kuinka mättä se tyyppi. Niin muuten niin. Semmonen catchy. Catchy. Niin. Mut muuten niin aika heavy. Ehkä se niinku yleinen sellainen fiilis, että saa jengi mukaan. Ja semmonen oman niinku itsensä ekspressaaminen semmonen niinku itsensä saa sitä mukaan. Se on vaan keikoilla ja siinä kun tehdään musiikki. Tänään oli hyvä flow. Erittäin. Hyvä yleisö ja sä et ensimmäistä kertaa en niin, lauluissa koskaan niin. Lavalla tänään. Meillä vaihti siis vokaalisti Tuomas tässä kitarasta. Kitarasta vokaaleihin. Tänään oli ikään kuin. Ei mun mielestä paha siinä mielessä. Joo, siis hyvä. Hyvä flow oli muutenkin siis koko. Koko se tässä. Vaikka meni nopeasti. Koska me tykätään siitä, mutta en mä tiedä voiko sanoa, että koska me tykätään siitä, niin siksi me tehdään. Koska siis mä sitten voin, että me kuunnellaan myös. Koska me kuunnellaan kaikkea. Me kuunnellaan tosi kaikenlaista musiikkia sisään niin hip-hopista. Klassiseen. Siis ihan niin klassiseen. Mutta ehkä vaan siinä vaiheessa, kun me tehdään musiikkia, niin sieltä tulee ulos. Me tehdään yhdessä biisit kuitenkin. Sitten se on ulos on se, mitä kuulostaa. Se vaan siitä muodostuu. Varmaan just se ehkä siihen tulee se balanssi silleen, että me kuunnellaan vähän toisella musiikkia normaalisti, niin sitten tehdään toisella. Varmaan se. Jos on jotain ideoita ja nautitaan suoraan sisään, niin kuin jotain riffejä, sit sen pohjalla rakennetaan biisin. Jostain tästä. Joka lähtee jostain sinosta tai jostain kitarariffistä tai jostain kompista tai konejuskasta tai mistä vaan. Niin, koska monesti mä oon tehty kans biisiä silleen, että laitetaan vähän rummut soimaan, että siihen se on mitä. Hyvä rikki pitää vaan. Itse asiassa tää on hauska story, koska silleen me ollaan tunnettu tosi monta vuotta, siis varmaan melkein 10 vuotta. Ei nyt ihan, mutta melkein. Silleen tiedetty. Mut ei silleen tunnettu. Niin, mutta on niin. Et yhteisiä kavereita ja silleen tolleen. Mut sit uusi vuosi 2012-2013 me päädyttiin samoin bileisiin. Samoin bileisiin, että me puhuttiin siellä, että toi saattoi tehdä. Mutta me ei ollut koskaan puhumalassa se, joo, tähän musiikkiin. Tähän musiikkiin. Mutta sitten me oikeasti tehtiin. Sitten me oikeasti tehtiin ja sitten. Synkkä sivu. Ei itse asiassa, ei ole kumpaakaan. Yhtäinen pitää inhokkiikaan. Koska yleensä ja inhokki-sana on vähän semmonen, että vaikka joku tekisi sellaista musiikkia, jos mä en tykkää, niin sitten ei vaan siitä ole. En mä koskaan miettiä, että aikaisesti niin, että mä en tykkää, niin. Et on enemmän vaan silleen, että aika oli tällaista ja aamu, ja sit vaan varmaan taas. Pitää antaa työnkuvan puolesta. Toi on itse asiassa, totta. Ei aina lupailla vaan, puhu, että joo, iso juttu tulossa, se on kohdista, että mitä ei tule koskaan ulos. Mieluummin on vaan hiljaa, ja sit julkaisee. Tässä on musiikka tai tässä on musiikka tai tässä on musiikka tai antaa työn puhuu puolestaan. Tekee vaan silleen salassa sitten vaan. No niin. Ilman et keuli ollenkaan. Mä itse silleen, että mä pyrin ympäröimään itseni muilla saman henkisillä ihmisillä, jotka myöskin niillä on kova drive siitä, kun oma juttu, koska sit se boostaa näistä omaa. Näkee, että muut tekee niitä juttuja, ja se silleen, jes, pitää tehdä tätä näin. Kovaa töitä tänne eteen, että tulee itselle, missä ei voi vaan istua. Ja muut mulle, jos muilla himassa, että pakko tehdä itse kiinni, että se antaa sen tästä voimaa. Kiitos kaikille faneille ja kaikille, jotka tukee meitä kavereille, ystäville ja perheille. Yeah, buddy.